keskiviikon Turun kisa ohi ja mennään jo seuraavaa viikkoa maanantaipäivää. Jyväskylään kotiuduttu ja treenit aloiteltu. 2 kevyttä päivää oli siinä ja sitten oli lauantaina reippaampi lenkki ja sunnuntaina eilen ihan kunnon 30 lenkki. Sykkeet kyllä nousi lopussa eilen aika lailla. Ehkä vähän niinku nuhan tuntua on. Ne oli sitten flunssaa vai koronaa vai mitä, mutta jotakin oiretta ja väsyttää aika lailla. Varmaan se Turun kisakin vähän herkisti sitten elimistä, matkustamista tuli ja valvomista. Muuten ihan jees. Kesäloman toinen viikko nyt sitten alkoi ja mukavassa alkulomasta oli hyvä kisa saada Kalavan kisaraja juostua. Voi sitten loppuloma reenata ja ottaa muuten pikkasen rennommin. 90 lenkkiä hierontaista nää ohjelmassa. Järvessä vielä pulahtamassa lenkin päälle. Kesälomakuoni ja kohtalaisen lämmintä edelleen. Parisenkymmentä astetta varmaan. Olis tosiaan hieronta muuten tunnin päästä, niin kylmässä järvessä käynti tekee senkin puolesta ihan hyvää. Käyn tässä kamera tonne järvelle päin. Ei ole tullut uitua yhtään koko kesänä, yhtään uintilenkkiä. Sitten kun viime vuonna oli märkäpukukin käytössä ja ihan matkaa uin. Silloin oli kyllä hartiat kunnossa, nyt ne on taas jumittanut pitemmän aikaa. Että kesäloma kun on, niin tässä on hartiat auki ja kunto. Arton hierontapiste Tiiran tiellä, meikäläisen kodin lähellä. Tulin tähän Artolle. Moi moi! Hyvä hieronta on tunnin aika tiedossa. Että jalat ainakin käsitellään varmaankin. Niin, tänään on 60 minuuttia, ei ole 75, niin ei kerrota pitemmälle. Niin. Tämmönen paikka tämä ja suosittelen Artolla käyntiä, jos on jumia tai näin poispäin. Saa tulla ilmeisesti. Joo, saa. Tervetuloa, jos vaan löytyy aikoja. Niin. Selvä. Moro.
Iiro ja Arto Pasanen, siinä on puhelinnumerokin nähtävillä. Tuossa menee Vaajakosken tie ja täällä Arto Hiero kotitoimistolla Iirantie 24 osoitteessa.